Episode 2 täältä. Lähdetään tänne alaspäin vähän. Aluksi me näytettiin vaan paikkoja täältä. Silloin me ei vielä mitään. Ei ole nyt tulla rakentamaan. Rakennetaan me meidän beissi nyt. No, voitais vaan miettiä mikä paikka kun... Täällä on paljon näitä keppejä. Varmaan huomattekin. Joo. Kyllä melkein kaaduu. Täällä ei kannata kaatua oikein. Kerranko ne reunat? Toi näyttää Simoselle. Ei se ottaa ton tosta. Hei, tuolla on muuten kalliokipeillä paikka. Unohdettiin näyttää tää episodi 1. Nyt näytetään 2. Sitä meni kiipeäksöidä. Arvaan kolmoselle. Tää on ihan todella helppo kiipeä. Joo. Oot mun kurkuna. Vaikeeta. Eipäs millä. Ja vois kattaa vähän sinne taakse. Täällä on vähän roskea. Niin. Tänne päin. Oi kurkusta. Tota me ei oteta sit. Keppi sitten tää on hieno. Siinä on tommonen hirveä puvikan tossa on ihan kallioiden äärellä. Siinä on aika iso pudotus tommonen. Siitä ei ehkä kansi mennä. Ei kannata mennä. Me kohti. Mitäs täällä on? Täällä on tulitikkuja. Aika vanha mammalainen siinäkin. Siinä on kuule tuli. Tossa. On hanskattu tuli. Niin. Tähän rakennetaan meidän eka biissi. Onko? Mieti se vaan, että yhtä. Mitä? Mites tota? Onko? Mitä? Keppejä. Hei, lasisiru. Täällä on lasisiru aika paljon. Tässä on yksi tämmönen vuori. Tässä on hemmon mielestä vuorikiipeilyseinä. Kattokas. Niin joo. Justi pää. Hemmo on kiipeämässä tuolla puuhun. Tuossa on noin. Hemmo kiipeää. Kahvaa vähän niitä. Sieltäkin. Tulkaa tänne. Täällä on. Mitäs sieltä löytyy? Mitäs hemmo täällä nyt etsii? Mitäs tämmönen? Siellä on aurinko paista. Ei ehkä ne. Keppivarastopaikka. Keppei täällä löytyy. Kannattaa mennä mettään, älkää vaan katsoa joku puhelinta, menkää aina vaan johonkin ulos. Täällä on joku sambia. Siellä on Rautana. ja pullon kolkki näytäs. Rautana. Tommonen, me voitais tässä saada Aarteita ette kanssa. niin aatteet etti. Otetaanko te, kun sähän keräilet näitä rautaisia pulloja? Niin. Otetaanko tämmönen? Tää on semmonen kotia päin. Sitten tässä on tämmönen hieno puu, mihin voi kiivetä, jos joku haluu. Jos joku haluu nähdä enemmän tätä, niin kertokaa kommenteissa. Mähän miettisin, kato, tässä on tämmönen kasvinen vuori. Vähän tänne ylöspäin katsotaan. Täällä. Katson ylöspäin. Tässä ei kannata tippua. Siinä on vähän kans jyrkkää. Älä tolleen, se tippustaa. Vähän kuvataan tabletilla tätä. Ai et. Piti rakentaa jotain tänne, mutta ei tiedä tuleekohan meistä mitään rakentajaa. Mitäköhän täältä mahtaa löytyä? Kalle, tätähän on poltettu. Kattokaa. Tää on poltettu, kuulkaa. Täällä on vähän tämmöstä paperia. Tämmöstä, kattokaa. Paperi. Tossa. Siinä lukee jotakin. Te ette ehkä näe, mutta siinä lukee. Sitten tuolla on hemmo. Ja mä nyt jään tässä. Paljon lasia. Kattokaa. Näkyyköhän tätä? Joo, mä voin. Tää on vähän lasisiru. Ei kannata koskea. Paskaa vaan. Joku on heittänyt tänne lasisirun. Aika tyhmä tyyppi. Mä tiputan yhden lasisirun täältä alas. Mitäköhän sille mahtaa käydä?
heitän lasisiru alas. Katsotaan, kun Hemmo heittää lasisiru. Tää puuhu yksi. Häh? Tää varmaan puuhu. Tippusarasta ei tohon yhteen puuhun. Tulkaas tänne. Kattokaas, tässä on tämmönen parkour-juttu. Voi vetää tällä. Ja sit voi tulla kans tälle alas. Kattokaas. Tulkaas tänne ylöspäin olla. Rohkas. Tällä voi mennä alaskin tästä. Voit mennä kaattaan. Anna tänne vähän. Anna vähän Anna tähän jutun täältä. Niin. Mennään vähän tänne alaspäin. Täällä on tämmönen... Tukkaas tänne vähän. Sitten täällä on tämmönen kiva paikka. Täällä voisi olla vähän istua tossa. Tässä on yksi tämmönen vuorikki. Tosta tohon. Sitten tuolla on pari tosta. Kuvan kuule. Pro-kiipeilijä vetetään ylös. Varo ettei tipu. Ei mä pääse. Mä oon liian lyhyt. Mä oon vähän pidempi. 142 on minä. Pääskö alas? Sitten täällä on vähän tämmönen pienempää kukkulaa. Täällä on vähän tämmöistä pienempää kukkulaa. Tultiin vähän alemmas. Varmaan huomattekin. Otatko tän tässä? Mä voin ottaa. Täällä lähdetään takaisin konnepäitä. Täältä voidaan katsoa. Täällä on tämmönen yksi vuorikki. Hemmo, mä lopetan tän videon. Noniin. Sitten seuraava episodi pari. Tää loppuu tähän.